No niin, nyt ollaan luonnossa. Perkele. Nyt ollaan menossa luontopolkua, niin paistamaan makkaraa. Vai mitä etpi? Makkaran paisto. Oho! Sieltä se luontoetvin tuo. Mikä? Luontoetvin. Tästä lapsiakin pitää luontoon tänne viedä. Luontoon viedä ja näin, niin oppivat olemaan. Ei tule tuota lapsista semmosia perkele nysväkkeitä, kun käyttää luonnossa vähän ja siellä. Ja pitäis teiltä savia yös ihan mehtä ja siellä tehdä ruuat ja näin, niin eivät tuota ihan nysväkkeitä kuitenkaan tule. Joo, täällä sitä pojat ollaan luonnossa. Kahtokkehän näkyykö karhuja? Sieltä se tullaan tuo luontoetvi. Luontoetvin tullaan sieltä. Siinä on joku lintu näköjään kynitty. Tää on joku syvä elukka linnu siinä. Ja tässä jaksossa sihteeri on luonnossa. Tuolla helmassa. Katsoppa, niin tuossa on joku lintu tapettu. Tapettu? Tuossa, kato. Näkä juoksi. Kävele läpi. Katsoppa, maahan mihin asti. Katsoppa mihin asti. Luonto on täällä, niin. Luonnossa voi vaikka nussia. Luonnossa kun nussii, niin sielusta vapautuu feromoneja. Luonnossa kun nussii, niin ihminen on luontaisimmillään. Täällä luonto on nussimis. Luonnossa kun nussii. Luonnossa kun pistetään vähän naista kannikkaa, niin petäjätä vasten, niin voipi naisia naida takapäin täällä luonnossa. Täällä voipi luonnossa voipi naida naisia takapäin puutovasti. Mitä? No täältähän sitä tullut. Mulla on täällä puukassi mukana, kato. Luotiopuut on mukaan. Luonnossa voipi naida naisia puita vasten takapäin. Siksi luonnossa on niin mukavaa. Lakka. Rupuus samaamme moruus. Rupuus samaa moruus. Niin tosiaan tuli mieleen, kun siitä on puhetta, että jos se on naisella, jos on pikkuinen perse, niin jotkut sillä mulle laittoi viesti, että onko minä nainut miehiä, kun jos pikkuinen naisen perse on kuin miehen, niin en ole miehiä nainut, mutta se mielikuvaa siitä, että sehän on sillä, jos on pikkuinen perse akalla, sehän niin kuin ukon perse saata. Vittu. Ei tässä miehiä tarvi kuitenkaan. Mutta niinku aallot on se juttu. Naisen perisestä kun tulee ne aallot hölskä, niin ees taas. Se on niinku mukavinta. Mukavinta siinä. No. Ei oo mikään käärmeenpesä. Tässä ei oo iso reikä. No siellä on, ei sillä mitään käärmeitä. Ne leikkee työtäkö käsiä sinne, jos sattuu olemaan.
Jos sattuu joku muu elukka olemaan, mutta kierme sillä ei kyllä ole. Kannata kuitenkaan joka reikkään näppejä työntää. Vaikka onhan ne tässä elämän aikana tullut monenlaisessa reijässä niitäkin sormia käytettyä, mutta kipeen kolloihin kuitenkaan kannata ruveta näppejä työntämään. No joo, ei siinä mitään. Makkaraa paistellaan tuossa ja mankkarat paistellaan ja näin. Ja huomennahan sitä on tuossa järvelle lähtö sitten. Alkaa kauan viimeiset hetket olla. No ei ne vielä ole. Kyllä se marraskuulle venny aina se kaas. Kuukkas tässä ainakin on vielä kalastusaikkoa jäljellä. Ja sittenhän se saattaa olla, että mulla tuossa lokakuussa niin kaaven lopulla saattaa venekin vielä vaihtua. Että venekin vaihtuu, vai vaihtuuko sitten keväällä, pitää katsoa. Mutta uutta venettä olisi niinku tuloilla. Ja näin. Onpahan sillä tulla, paljonko sillä on nyt tulla entisellä tunteja takana, 3000 yli. Eikä tuo 4000 tuntia tee tulla täältä. Ja onkaan sillä muutama tunti tullut heiluttua. Eikä tässä. Ei muuta kuin näihin luontotunnelmiin ja kuviin.